Talven tullessa on syytä tarkistaa muutama asia auton nesteistä. Ensimmäinen juttu tietysti jäähdytysneste. Tämä on sellainen asia, että tämän pitää kestää pakkasta kuitenkin Suomen oloissa se 30 astetta. Yleensä korjaamolla pystytään katsomaan se, että mikä on jäähdytysnesteen pakkaskestävyys, mutta se on syytä käydä läpi. Toinen hyvä juttu myös pissapojan eli tämän tullasin pesunesteen pakkaskestävyys. Sinne jos jättää pelkästään pelkkää vettä kesän jäljiltä, niin se voi mennä halki ja hajottaa koko systeemin. Joten on syytä varmistaa, että sielläkin on riittävästi pesunestettä. Öljyihin ei yleensä tarvitse koskea, koska nykyaikaisessa autossa on kuitenkin moniasteen öljyt. Niitä ei tarvitse vaihtaa niin kuin vanha-ajan meiningissä, että siinä mielessä pystyy olemaan huolettomana. Mutta noin pari asiaa olisi syytä käydä läpi ennen kuin talvi tulee.